Hei, tämä on Sodis TV. Tänään keskustellaan pelastushelikopterista. Tervetuloa mukaan! Aslakin toiminnanjohtaja Heikki Lindberg, tervetuloa Sodis TV:seen. Kiitoksia. Mitä kuuluu Aslakille tänä päivänä? Aslakille kuuluu tilanteeseen nähden hyvää. Voi sanoa, että tuo viime vuosi oli aika työntäyteinen niin kuin kaikilta osin ja oli sattumuksiakin matkassa, että tuo keskeytys tuon toiminnan valmiuteen, se oli tietenkin ikävä takaisku, mutta toisaalta toi tuon toiminnan merkityksen tärkeys sitten hyvin esille. Ja sitten tämä valtiovallan siihen vaikuttaminen ja rahoituskuviot, mitkä tässä nyt sitten loppuvuonna on saatu maaliin, niin ne asiat on ollut varmaan ne merkittävämmät jutut, eli se, että toiminta ylipäätään on päässyt jatkumaan. Kyllä. Ennen kuin mennään noihin pelastustehtäviin tarkemmin, niin kerropa hieman, että kuka on Heikki Lindberg? Ihmisiä varmaan kiinnostaa. No Heikki Lindberg on Itä-Lapin poikia, tuosta Savukoskelta on kotoisin ja siellä lukioasteen käynyt ja VPK-tausta, partiotaustaa ja luonnossa liikkumista. Hyvin samankaltaista, mitä Itä-Lapissa ihmiset muutenkin tekee. Poroja ei ole koskaan meillä ollut, että virkamiesperheestä lähtöisin ja sitten siitä lähtenyt pikkuhiljaa etelään omille teilleni ja nyt sitten vähän niin kuin paluumuuttajana sitten tänne omille palkisille niin sanotusti. Mulla on insinööritausta ja Digita Oy:ssä tehnyt töitä sen 18 vuotta. Siellä liiketoimintaa ja turvakriittisiä verkkoja infraa ja tämmöinen niin kuin varautumiseen liittyvät asiat hyvinkin lähellä sydäntä ja sitä tämä nykyinen toimintakin sitten tukee. Mutta Rovaniemellä asun tätä nykyään ja sieltä sitten kuljen tässä Sodankylässä töitä tekemässä. No mikä sai sut takaisin sieltä etelästä tänne Aslakin toiminnanjohtajaksi? No varmasti siinä oli paljonkin tekijöitä. Yksi on tietenkin ollut se, että tässä kun on pitkin maata reissannut ja pitkin maailmankin reissannut, niin toisaalta semmoinen vähän niin kuin rauhoittuminen tähän. Lapset on jo mullakin isoja, niin mahdollistaa semmoiset, että ei tarvitse välttämättä siinä yhdessä kotiosoitteessa olla, niin pystyy paljon liikkumaan. Tämä oli toisaalta ihan mielenkiintoinen hypätä tämmöiseen, toki myös haastavaan tehtävään. Että tässä niin puhutaan siitä, että toiminta pitää saada vakautettua ja toimintaa pitkäjänteisesti kehitettyä, mutta ehkä tämmöiset omat taustat, niin kuin VPK-historia ja pelastustoimi ja kaikki tämmöiset asiat, mikä kiinnostaa, ja myös asiakkaat sitten, niin totta kai tämmöinen mahdollisuus siihen oli tartuttava. Kyllä. Aslak tekee todella tärkeitä työtä ja sillä on hyvä maine ihmisten keskuudessa, niin voitko pikkusen kuvata, että minkälaisia nämä pelastustehtävät on, mitä Aslak toteuttaa? No pelastustehtävät on ihan tavanomaisia pelastustehtäviä, eli tehtäviä, mitä pelastuslaitoksen viranhaltijat tekee joka tapauksessa. Eli me tarjotaan sitten tämä palvelu, eli kulkupeli heille. Tuotetaan tämä pelastushelikopteripalvelu, mutta ne pelastustehtävät on monesti nimenomaan täällä laajoilla palkisilla niin tämmöisiä ihmisten pelastamisia maasto-olosuhteista. Ne voi olla vesipelastustehtäviä tai liikenneonnettomuuksia, mitä tänä päivänä on tosi paljon. Se, että missä kohtaa sitten kopteria käytetään, niin se on toki sitten toinen juttu, mutta ollaan siinä valmiudessa mukana ja monesti tehtävälle liitetään ja sitten harkitaan, että onko sitä kopterin käytöstä semmoista etua, että sitä se loppukohdehenkilö sitten varsinaisesti hyötyy. Kuinka laajalla alueella Aslak operoi? No Aslak operoi ihan koko Lapin alueella. Ja monta kertaa on sanonut, että ei myöskään tämä Lapin maakunnan rajat niin rajoita sitä, että lähtökohtaisesti toimitaan kuitenkin Suomen rajojen sisällä, mutta esimerkiksi ne Kalajoen laajat maastopalot, niin siellä Aslak kyllä sammuttamassa, eli pystytään tuota kalustoa myös siirtämään tarvittaessa myös etelämässä. Minkälainen porukka teillä pyörittää tätä Aslakkia? No 4 pilottia on ringissä meillä, jotka sitten tuossa niin kuin sitä konetta sinänsä operoi. Sitten huoltoporukka siellä operaattorin puolella erikseen ja sitten 8 henkilöä työssä tässä pelastuslaitoksen puolella, joka tekee tätä HTC-pelastajan tehtävää, eli jotka on siinä vuorossa ollessaan nimenomaan sitten se helikopteripelastaja. Minkälaisissa olosuhteissa Aslakki pystyy lentämään? No hyvinkin rajuissa, että niin kuin kovatkaan tuulet ei välttämättä haittaa. Pakkanen ei haittaa, päinvastoin. Me pystytään... Nyt oli kuulemma 30 pakkasillakin oltu. Kyllä. Ja niin kuin Pallaksen silloin se ikävä turma toissa vuonna, niin tämmöisissä olosuhteissa niin kopterista on kyllä hyötyä ja etua. Että kyllä ne olosuhteet, missä sitten ei operoi, niin liittyy tähän näkyvyyteen ja siihen turvalliseen ilmailun suorittamiseen. Eli se, että jos pilvikorkeus on hyvin matala tai sitten näkyvyys muuten
heikko, niin silloin ei voi lentää. Sitten tietenkin jäätävät olosuhteet, mitkä on muillekin kopteritoimijoille, niin ihan yhtä lailla tämmöisiä pakottavia maahanjäännin syitä. Aslakilla oli tuossa tauko, oli tämmöinen rahoituskatkos siinä. Mistä siinä oli oikein kysymys? No, varmaan en itsekään ihan ole kaikesta siitä perillä, että mitä niin kuin taustalla on, mutta se mitä tiedän, niin liittyy muun muassa tämmöiseen niin kuin ohjeistukseen, että miten ilma-aluksia käytetään. Ollaan haluttu toisaalta niin kuin valtion puolesta käyttää tehokkaasti omia ilma-aluksia, joita on niin kuin Finnhemsin kopterit ensihoidon puolella ja sitten taas Rajan kopterit, jotka tekee myös pelastuksen tehtäviä virka-apunaisten pelastustoimelle. Mutta tämmöisten ohjeisten muuttamiset on johtanut siihen, että meillä tämmöinen niin kuin lentotuntien laskuttaminen on vähentynyt. Toisaalta se merkittävin asia on ollut tämä sisäministeriön pelastusosaston tulkinta näistä laskutettavista lentotunneista, eli siitä, että ne tunnit, mitä me ollaan perinteisesti laskutettu, joilla me tätä toimintaa osittain pyöritetään, niin ovatkin sitten nykyään hyvinvointialueen vastuulle kuuluvia ministeriön tulkinnan mukaan. Ja siitä tietenkin on aiheutunut aika iso vaje, kun ministeriö ei ole sitten enää meille niitä ennen maksettuja tunteja enää sitten korvannut. Niin toki tämän satojen tuhansien menetys näistä tunneista niin on ollut liian iso menetys, ja sitä ei ole pystytty omalla varainhankinnalla paikkaamaan. Eli se tulkintamuutos ja hyvinvointialueiden syntyminen, niin se on tässä isossa kuvassa taustalla. Tuo vähän kuulostaa tuommoiselta byrokratiatouhulle, että onko siinä unohdettu oikeasti ihminen tuossa hommassa? No, byrokraattistahan se onkin. Mä ymmärrän tietenkin, että lain mukaan kun toimitaan, niin silloin katsotaan, että hyvinvointialueita ohjaava rahoituslaki, niin sen mukaan täytyy mennä, ja ymmärrän sen logiikan siellä taustalla, miten niin kuin pelastusosaston virkamiehet ja lakimiehet tämän asian ajattelee. Taas sitten meidän näkökulmasta, niin meillähän ne tehtävät on edelleen pelastustoimen tehtäviä, pelastustehtäviä. Jos me mietitään, että ennen kuin se ensihoito saa potilaan sieltä omaan hoivaansa, niin jonkun se pitää sieltä pelastaa. Että tämä on niin kuin vähän näkökulmakysymyskin, että hyvin niin kuin semmoisella ohuella tulkinnalla tässä ehkä osittain myös mennään, mutta niin kuin sanoin, niin ymmärrän toki niitä tulkintoja, ja sitä tässä sitten viime vuonna lähdettiin sitten keskustelemaan, että tähän täytyy tehdä joku muu malli, jos laki ei kerta tämmöisen taivun, niin sitten täytyy keksiä jotakin muuta, mihin esimerkkinä tämä viime vuonna sitten saatu tämmöinen tukipaketti toiminnan valmiuden ylläpitämiseen. Nyt jos tässä lähtisi tuonne UKK-puistoon vaeltaa, niin voiko lähteä turvallisin mieli, että tämä rahoitusongelma on nyt ratkaistu? No, tietenkään varmaan Aslakin varassa ei puistoseikkailut saa olla eikä pidä olla, mutta kyllä mä näkisin, että kyllä. Että lisää vaan sen, että kyllähän tämä niin edelleen työtä meiltä vaatii, ja olen luottavainen siihen, että me saadaan tähän pysyvämpi ratkaisu, mutta ilman työntekoahan se ei tule. Että ei menekö tänne voidaan helikopterihallin taustalle jää odottamaan, että minkälainen ratkaisu tai minkälaiset rahat sieltä tulee, vaan kyllä se täytyy sitten käydä keskustelemassa ja tekemässä tämä asia näkyväksi ja tärkeäksi, mutta tällä hetkellä niin tämä akuutti tilanne, mikä meillä oli päällä, niin ollaan saatu se nyt hoidettua ja nyt sitten tulevaa kohti. Joo, se on kiva kuulla, että nyt on saatu ratkaistua. Miten se tulevaisuuden rahoitusmallit, onko niistä vielä keskustelua? No, meillä on jossakin vaiheessa varmaan tätä kevättä pystytään avaamaan tarkemmin niin kuin omaa varainhankintaa ja miten sitä tullaan kehittämään ja miettimään. Että kyllä meidän tavoite on se, että se varmaan tulee monista puroista se meidän toiminnan niin kuin kattava rahoitus. Yksi on tietenkin tärkeänä tämä valtion rahoitus. Mä arvioin, että se ei niin kuin ole kokonaisrahoitus, koska siihen liittyy sitten taas monia asioita. Tämä voi olla ihan hyväkin, että me yhdistyksenä pyöritetään tämmöistä omaa varainhankintaa. Mutta eri rahoitusmalleja tässä nyt kaavaillaan ja niitä lähdetään nyt keväällä sitten perkaamaan, mutta ehdottoman tärkeää on se, että valtio on mukana jollain summalla, jotta me nimenomaan tämä niin kuin jatkuva valmius, että siihen saadaan semmoinen niin kuin varmuus, että se pysyy. Ja myös meidän toiminnan kehittäminen, niin kuin pitkäjänteinen kehittäminen, niin sehän vaatii sitä, että meillä on niin kuin talouden palikat ja peruspilarit kunnossa, niin kuin mikä tahansa toimija, vaikka kunta. Aslakki on tosi tärkeä, että onnea ja menestystä. Me tarvitaan Aslakkia tulevaisuudessakin, ja kiitos Heikki haastattelusta. Kiitoksia Eri, kun sain tulla. Kiitos seurasta. Nähdään taas ensi kerralla.